Moikka taas kaikille! Meikäläinen on Jurkkaporkka 11 ja tänään minulla on vieraana... Töttöröt! Niin nyt me pelataan Bombit 7. Mistä sitä pelataan? Näistä. Okei. 2. Mistä sä pelaat? Sä pelaat näistä. Mä pelaan näistä. Tästä sä... Olen jo voittanut. Mitä painetaan sitten? Sä niinku... Minkä sä haluat olla näistä? No se tyttö tietysti. Minä olen tyttö! Start game. Ei tapahdu mitään. Mistä ammuta? En muista itsekään. Enteris kai. En mä voi ampua enteristä. Tuosta. Freeze. Ota. Oh my god! Mikä mulla tuo? Se on Niin, mistä mä oon? Hei, nyt sä räjäytät mun. Se on enter! I'm coming to kill you! Mitä sä pitää yrittää saada? I'm coming to kill you! Voiko sä ampua muualla kuin pommilla? Voi, jos saat jonkun sellasen... Opettajan Aaaaah! Double bomb! Miksi tuossa on tommonen käsi? Se on joku sellainen juttu. I'm coming to kill you! Hup. Tästä sä tulet vihaamaan. Ui! Oh my god, no, that's not good. Sä hävisit mulle! Vanhalle pierulle! Älä vielä, vaan mulla on peli kesken vielä. Mitä mun pitää sitten ampua? Toi ukkello. Minulla meni pieleen, katsotaanko meneekö isällä. Ota todennäköisesti menee. Bombi! Mitä nää on? Vaippoja. Isällä kävi samanlainen muka. Mä ammun tuo opettaja. Miksi opettaja ei kuollut? Päätte pomista olla. Oikeastaan opettaja on sellainen, joka ei kuole, koska sitä ei voi tappaa. Ja tässä on se ideana pelinä, että pitää tappaa toiset, että voittaa peli. Halleluja! Olisin käynyt siihen väliinsä. Vai mitä? Ja me tehtiin äsken video isän kanssa, jossa eli kun isä teki videon Let's Play ekan osan Minecraftista. Ja ehkä hän tekee lisää, jos huvittaa tai jotenkin sellattiin. Täältähän tulee. Ja pantsain! Tää! Miksi se meni tuonne ylöspäin? Kato, kun sulla oli toi pommi tossa. Ei saa Niin se ampui se. Aa. Loppuko tää video jo? Ei. Ei! Miksi ei? Se loppuu 10 Se on minuuttia. 20 suu. Pakis se video jo. Miksi? No ei kannata kauan pitkää tehdä. Ei kukaan jaksa katsoa. Bye bye! Moro!